Okei, tänään meidän kaverina Robinin frontside-ollien. Toivottavasti nautitte. On varmaan 6. selvitys tänään. One, two, three, four. Wow. Wow. Tommi ja mä kaupungilla taas illan trullaillaan. Kevätillassa kauniissa äänet kaikuu taas. Ei huolia, ei murheita, ei kiire minkään. Sitten pari tytsyy siihen ilmestyy ja sekoittaa Tommin pään. Ei laida, tunnistu lautaa. Simiäni usko en, kun se tyttö teki sen täydellisen frontside-ollien. Simuloissa Tommi jäi, sisko veti yllättäin täydellisen frontside-ollien. Wow, frontside-ollien. Wow, frontside-ollien. Ja sun jälkeen harvoin kohdataan. Ei soittele enää mulle se, että äitäis keittaamaan. Ois makeeta taas rampeella, pistää parastaan. Mutta Tommia ei kiinnosta, kun seurustelee vaan. Ei aina kunnistun nautaa. Silmiäni usko en, ja kun se tyttö teki sen täydellisen frontside-ollien. Simuloissa Tommi näin, sisko veti yllättäin täydellisen frontside-ollien. Parin viikon jälkeen tyttö Tommi unohtaa. Ja skeittaankin jo sen isosiskon.kaa. Silmiäni usko en, kun se tyttö teki sen täydellisen frontside-ollien. Simuloissa Tommin jäin, kun se veti yllättäin täydellisen frontside-ollien. Wow, frontside-ollien. Wow, frontside-ollien. Hei, kiitos, että katsoit sen. Ja mun mielestä se olisi siistiä saada jotain kommenttia, että oliks hyvä ja tykätkää ihmeessä ja jättäkää se tykkäämättä, jos ette tykännyt. Ja mä kestän kaikenlaisen palautteen, joten laittakaa sitä vaan tuonne alas, että se joka nyt tällä hetkellä, sinä joka tällä hetkellä katsot tätä videota, niin laita ihmeessä palautetta tuonne alas, niin olisi ihan makeeta. Kiitos, että katsoitte. Ja se on kai sitten moi!